Hyvät ystävät, joku ulkopuolinen taho on nyt vaikuttanut meidän vaaleihin. On puhuttu, hybridikeskus on puhunut kaiken näköisistä Venäjän vaikutusyrityksistä. No, niitäkin ehkä voi olla, mutta mikä taho on tässä takana, että Paavon kannattajakortteja siirretään toiseen valtioon, Tallinnaan, ja siellä on vielä joku vastaanottaja. Eihän kysymys ole mistään vahingosta eikä inhimillisestä erehdyksestä, vaan tarkoituksellisesta toiminnasta. He nyt sattuivat vain jäämään kiinni, kun lähetimme pikapostin tähän vastauslähetysosoitteeseen. Ja se osoittautui, että se menikin Helsingin lajittelukeskuksen sijasta Tallinnaan. Joku on määritellyt sinne osoitteen, en tiedä minkä tahon vaatimuksesta. Joku on siellä vastaanottaja, en tiedä kuka, mutta se on vastaanotettu. Tämä tuli vähän niin kuin pyytämättä ja yllättäen tällainen pikalähetys, mikä kirjautui järjestelmään. Kuinka paljon näitä vastauslähetysosoitteeseen lähetettyjä kannattajakortteja, kuinka paljon niitä on ohjattu jonnekin muualle? Ja kuka on tässä tehnyt tämän? Tämä on erittäin niin kuin hyvä kysymys. Tässä on isku demokratian ytimeen. Pyritään vaikuttamaan siihen, että tuleeko joku henkilö ehdokkaaksi vai eikä tule. Tässä on poliittisia toimintavapauksia, kaikenlaisia, niin tässä on niin rikottu räikeästi. Vaaleihin vaikuttamista, vaalituloksiin vaikuttamista. Ne on rikoslaissa rangaistavia tekoja. Hyvät ystävät, tästä huolimatta hyvää joulua. Mites Lunako Paavon kannattajakortteja oli heitetty Tallinnaan? Mitä sä siitä tuumaat? Ihan selvästi epäröivä ilmennys on täällä. Korvat takaa. Nyt on jotakin pientä. Onko sellainen tyrmistynyt olo? Tehtiinkö turhaa työtä? Aika hiljasta on Lunan kommentit. Jatka vaan matolla kieriskelemistä. Täällä ollaan aivan tyrmistyneitä tästä tapauksesta. Ei edes sanoja tuu suusta.